Tervetuloa tähän jakson numero 3, eli striimikoulussa jatketaan taas ja tänään me käsitellään läpi, että minkälaisia suoratoistopalveluita on olemassa, eli mihinkä sä voit lähettää sun konsolilla ja tietokoneella niitä lähetyksiä sitten muille nähtäviksi. Me käsitellään tässä yleisimmät palvelut ja aloitetaan ihan suoraan tuosta Twitchistä. Twitch on perustettu 2011 vuonna ja se on mun mielestä tällä hetkellä ehkä paras näistä kaikista sovelluksista. Esimerkiksi kaikki mun tuntemat ihmiset käyttää eniten sitä. Siellä on hyvät suomenkieliset ohjeet ja muutenkin se on nyt tänä syksynä kehittynyt tosi paljon, että siinä on laitettu enemmän ominaisuuksia sisään, millä pystyy muokata sitä sun lähetystä. Elikkä siellä lähetetään lähetystä ja sitten se näyttää siinä vieressä chattia, mihinkä voi sitten kaikki katsojat kommentoida. Siellä on mahdollisuus antaa timeouttia, elikkä jollekin huonosti käyttäytyvälle chattajalle, niin antaa vaikka 60 sekunnin hiljaisuusvaroitus, tai sitten sen voi jopa pannata. Sitten siellä on semmosia ohjelmistoja, millä pystyy muun muassa laittamaan kirosanat niin, ettei kukaan pysty kiroilemaan siellä chatissa. Pystyy myös vaikka laittamaan niin, että ei sitten näy myöskään noin linkit. Twitchin omistaa tosiaan Amazon tällä hetkellä. Kauppa käytiin tuossa elokuussa, jotenka omistajuus siirtyi tosiaan sinne. Ja Twitchiin pystyy suoraan lähettämään konsoleilta, eli Xbox One ja PlayStation 4 omistavat sisällään sellaisen ohjelmiston, että pari klikkausta vaan, niin sinne menee lähetys. Ja myöskin osa peleistä pitää sisällään suoraan Twitchin lähetyksen, ja tämmösiä ovat esimerkiksi Minecraft. Twitchillä on yhteensä 1,5 miljoonaa striimikäyttäjää, eli jotka suoraan vaan striimaajat, ja sitten kuukaudessa on noin tai yli 100 miljoonaa kävijää, jotka sitten kattelevat näitä lähetyksiä. Ja itse suosittelen kyllä Twitchiä noin niin kuin aloittelijoille, että se on vähän helpompaa kuin suoraan tosiaan konsoleiltakin pääsee sinne lähettämään. Hitbox on palvelu, joka on keskittynyt erityisesti elektronisen urheilun kisojen lähettämiseen. Se on perustettu vuonna 2013 ja sillä on yhteensä 6 miljoonaa aktiivista käyttäjää. Tää on ehkä vähän vähemmän suosittu, mutta kannattaa tsekata, ja varsinkin jos niinku katselina kiinnostaa toi eSports-puoli, niin sinne ehdottomasti. YouTube tuo yksi suosituimmista palveluista 2005 perustettu, ja senhän omistaa tietenkin Google. YouTube Gaming-palvelu laitettiin alulle 2015, joka teki sitä YouTubesta enemmän pelilähetyksille soveltuvan, eli samalla tavalla kuin Twitchissä ja Hitboxissa ja kaikissa muissakin, niin siihen videon viereen saa kommenttikentän. YouTubessa ehkä verrattuna Twitchiin on se etu, että siellä pystyy lähettämään laadukkaamman tasoista lähetystä niin kuin asetuksiltaan, kun taas Twitchissä noita niin kuin kuva-asetuksia pystyy säätämään todella vähän, mikä tarkoittaa ei juuri lainkaan. YouTubessa tilanne on sitten aivan eri. Ja koska YouTube on suositumpi, niin siellähän sitten ehkä on enemmän kävijöitä. Ja päivittäinhän YouTubessa katsotaan miljardeittain videoita ja sillä on miljardeittain käyttäjiä päivässä. Elikkä verrattuna näihin muihin palveluihin, niin YouTubessa puhutaan miljardeissa ja muissa palveluissa sitten vain miljoonista. Facebook on kunnostautunut myös pelilive-lähetyksien parissa ja Blizzardin pelejä pystyy lähettämään tosiaan suoraan Facebook-liveen. Tässä tarkoituksena oli Facebookilla se, että ne pystyisi kilpailemaan suoraan muita niin kuin palveluita tarjoavia vastaan, eli kun Facebookissa ihmiset joka tapauksessa jo ovat, niin viedään ne striimit suoraan sinne, ettei tarvitsisi käyttää erillistä palvelua. Ja Facebookihan on tosiaan perustettu vuonna 2004 ja on alun perin yhteisöpalvelu. Uusi striimi on perustettu 2007 ja se omistaa IBM. Pleikka nelosella pystyy suoraan striimaamaan myöskin tänne ja ne tarjoaa 2 miljoonaa lähetystä kuukaudessa. U-Streamissa on se huono puoli, että siitä on saatavilla maksuton versio, mutta se pääasiallisesti keskittyy maksullisuuteen, kun taas sitten esimerkiksi Twitch ja YouTubehan on sitten ilmaisia. Livestream-palvelu on vanha Mogulus-palvelu ja
Se on perustettu vuonna 2007, siitäkin on saatavalla ilmainen ja maksullinen versio, mutta yllättäen maksullisella versiolla pärjää paljon paremmin. Ilmaisessa et saa juuri mitään käyttötarpeita, mutta voi käydä kokeilemassa, että miltä se tuntuu. Livestreamia käytetään paljon myös tapahtumiin, eli se pelipuoli on jäänyt sinne vähän vähemmälle. Että esimerkiksi Livestream on lähettänyt isoja keikkoja, kuten Foo Fightersin keikan, jossa on sitten yhdistetty se itse keikka sekä Twitteri ja Facebook-feedit. Eli ne keskittyy nykyään vähän tommosiin isompiin tapahtumiin. Livestreamin asiakkaita ovat muun muassa NBA, erilaiset televisiokanavat sekä muun muassa Spotify. Eli se vähän tämmöiselle normaalille kuluttajalle ei välttämättä ole ehkä enää se sopivin käyttöpaikka. Sitten on tämmösiä erinäisiä lisäohjelmistoja, joilla voi saada esimerkiksi siihen sun lähetykseen chattiä tai sitten botti, joka niinku pitää huolta sun niinku kävijöiden hyvinvoinnista ja antaa niille ehkä automaattisia panneja ja kaiken näköisiä kilkakkeita saa niille. Niistä ensimmäinen on Streamlabs, eli entinen Twitch Alerts. Tämä nykyinen Streamlabs, niin tämä toimii sekä YouTuben puolella että Twitchin puolella, ja Streamlabsilla saa siihen niin kuin lähetykseen, esimerkiksi jos joku painaa sitä seuraa-nappulaa, niin siihen tulee sellainen kiva kuva, joka kiittää, että kiitos kun seurasit, tai jos lahjoitetaan rahaa, niin sitten siihen tulee, että kiitos kun lahjoitit tämän summan rahaa. Samoin myöskin sillä sitten saa siihen viereen niin kommentti kentän juoksemaan itse siihen lähetyksen näyttöön, mikä vähän parantaa sitä katselukokemusta silloin, jos katsoo niin kuin koko kuvaa ruudulta. Streamlabsilla yhteensä oli 2 miljoonaa käyttäjää, mikä on aika iso määrä, ja se on tosiaan ilmainen. Sitten on Nightbot, eli Nightbot on nimensä mukaisesti botti, joka kutsutaan Twitchin ja YouTuben puolella sinne kommenttipuolelle kattelemaan, mitä sun kävijät sinne kirjoittelee, ja sille saa asennettua esimerkiksi erilaisia komentoja, että komento kun kirjoittaa vaikka, että huutomerkki IG, niin se antaa käyttäjän Instagram-tunnuksen linkin siihen, tai sitten sen voi ajastaa vaikka tunnin välein kertomaan sun oman sivuston linkin, että mitä sieltä löytyy. Se voi kertoa säätilannetta paikallisella tasolla, ja sillä on niin mahdollisimmisia käyttötarkoituksia, että kannattaa ihan käydä katsomassa, ja sekin on myöskin ilmainen. Jotenka itse tykkään vetää tommosella kompolla Twitchi, Streamlabs ja Nightbotti. Niillä pääsee hyvin alkuunsa. Tietenkin tästä täytyy sit muistaa se, että kaikki sovellukset ja kaikki ominaisuudet ei ole saatavilla konsolikäyttäjille. Elikkä PC-omistajalle pääsee taas pidemmälle, mutta alkuunkin pääsee edelleenkin niillä konsoleilla, jotenka ei tarvi heti rynnistää sinne kauppaan nostamaan parhaita vermeitä, mitä löytyy. Streamlabsia ja Nightbottia voi käyttää konsoli- sekä PC-puolen pelaajat ja lähettäjät, jotenka sinne vaan tutkimaan mitä löytyy ja valitkaa tosiaan itsellenne mieluisin palvelu. Mutta hei, nähdään taas jaksossa numero 4. Se on taas moikka!